Tänään videon aiheena on Holy Swatchit, eli haluan näyttää, miltä kaikki nämä Lumenen uudet True Passion Lip Colorit näyttää huulilla. Nämä on nimittäin valloittivat jo minun sydämeni. Mä teen tämän videon yhteistyössä Lumenen kanssa, tämä on sponsoroitu. Tästä huolimatta kaikki videolla kertomani mielipiteet ovat omieni. Mulla on ollut muutaman päivän ajan nämä huulikynät ihmeteltävänä ja testissä, jolla haluaisin ihan ensimmäisenä antaa pisteet siitä, että kun jokaisen putkilla on eri värinen, niin tietää heti, että mitä on etsimässä. Uhuu. Mun ensivaikutelma näistä oli, että onko tällainen tuote olemassa? Koska yleensä jos on väri, joka pysyy huulilla pitkään, niin se tarkoittaa, että se kuivattaa huulia. Mutta nämä tuntuu aivan tosi kosteuttavilta, mutta silti niin kun ainakin nämä tummemmat sävyt kestää huulilla tyyliin 5 tuntia. Tuntuu vähän niin kuin semmoiselta joltakin vähän jämäkämmältä huulirasvalta. Eli kun laittaa huulet yhteen, niin kyllä se niin kuin tavallaan tarttuu, mutta ei se niin kuin silleen tartu. Vaan se on niin kuin silleen, niin kuin huulirasva tuntuu. Niin. Näissä tuntui siis siltä vasta niin kuin tyyliin, hetkinen, jos mä laitoin meikkiä aamulla 7 aikoihin ja illalla joskus 8 aikaan mietin, että nyt tekis huulirasvaa. Mieli. Et joo. Thumbs up from me. Tällä hetkellä tässä höpötellessäni minulla on ollut tämä numero 1. Valon leikki, joka on erittäin paljon niin kuin semmoinen minun sävy, niin tämmöinen vaalea, vähän pinkahtava nude. Aloitetaan tällä vaaleimmalla sävyllä, joka on sävy numero 1, Natural Light, valon leikki. Tässä on tosiaan tämmöinen hyvin kätevä terävä kärki, jolla pystyy tarvittaessa rajaamaan huulet. Ja pohjasta kierittämällä tulee lisää tuotetta. Katsotaanpas ensin, minkälainen tästä sävystä tulee. Ihana! Tää on niinku, tää on just mun sävy. Tämmönen vähän niinku nude, jossa on pikkusen vaaleanpunasta. Numero 4, Charming Breeze, lumoava tuulentile. Näillä on jotenkin tosi helppoa saada siistit rajat. Ne sellaiset ihan perus terotettavan kynän malliset ei ole koskaan mun mielestä ollut jotenkin helppoja. Sitten siirrytään tähän tummaan pinkkiin. Numero 3, Rosy Evening, ruusuinen ilta. Siinä on oikein kunnon täräyttävä vadelma punainen. Pinkki vadelman punainen. Musta on ihanaa, että täällä on 2 eri vaihtoehtoa kirkkaan punaisesta, eli lämmin sävy, tai semmonen oranssiin päin menevä, ja sitten semmonen kylmempi punainen. Numero 5, Exquisite Touch, ylellinen tunne. Love it! Oh, it's so delicious! Sitten kylmempi punainen. Tämän sävyn nimi on Breathtaking Beauty, häikäisevä kauneus. Tässä on se pigmentin määrä, jonka saa 1 vetäisyllä. No siis onhan tämäkin nyt aivan supernätti punainen. Oh! T-
tääkin on kyllä niin makea sävy. Tää on numero 2, Beautiful Shadows, Varjojen tanssi. Ja tämän värin inspiraationa on ollut toi Pantonen vuoden 2015 väri, eli Marsala väri. I have very high expectations for you, just so you know. Ihana väri. Tää on niinku niin syksyinen ja rocki ja oh my gosh. Kilpailun kärkeen kiilasi yllättäjä numero 2, Beautiful Shadows, Varjojen tanssi. Ja parhaan värin palkinto menee. Toivottavasti viihdyit videon parissa. Nähdään taas. Moi moi!